Moikka! Nyt annan teille vinkin siitä, että jos kone lähtee liikkumaan pestessä, niin miten se ongelma voisi ratkaista. Ensimmäinen asia on se, että katsotaan, että kone on ensinnäkin suorassa joka puolelta vatupassilla ja kone ei pääse heilumaan yhteen, jos sitä heilutellaan. Jos senkin jälkeen se kone lähtee liikkeelle, niin ratkaisu on tässä. Otetaan nuo kitkalaput, laitetaan tuonne etujalkojen alle, niin siinä vaiheessa se kone ei enää pääse sitten liikkumaan. Seuraavaksi me näytän, miten ne sitten asennetaan. No niin, nyt sitä ollaan asian ytimessä. Eli ensimmäisellä on tarkistettu, kone on suorassa vaaterissa joka puolelta ja että kone ei pääse sitten heilumaan, eli jalat on tukevasti maassa. Ja siltikin jos kone lähtee liikkeelle niin ruvetaan käyttämään näitä kitkalappuja. Eli kitkalappu toimii sillä, että tällä toisella puolella on tämmönen hiekkapaperiomainen pinta, se tulloo tuota jalkaa vasten ja toinen puoli on sitten liimattava pinta, joka tulloo sitten lattiaan vasten. Se liimautuu lattiaan ja hiekkapaperipinta ottaa tuohon etujalkaan kiinni ja sen jälkeen ei kone lähde liikkeelle. Ja miten minä nämä asennan, niin on silleen, että nostotyynyllä nostetaan ekana kone ylös. Tässä siis todellakin se kone on jo siinä paikalla, mihinkä se haluttaa sitten asentaa. Noin on nostotyynyllä nostettu ja täällä on jo parin sentin reikä ja tästä otetaan tää liimapinta esille, eli tauralappu pois ja niinkin yksinkertaista, että mallennetaan se tuohon pialle tää ja siitäpä se lähtee. Sitten lähdetään varovasti laskemaan ja katsottaa, että se tuo siihen suoraksi. Semmonen. Joskus voi laittaa takajalkojenkin kohdalle, mutta pääsääntöisesti mä oon itse tehnyt silleen, että etujaloille riittää, koska se kone on helpompi vetästä pois kalustasta sitten jossain vaiheessa, kun sitä etupäätä pikkusen nostaa ja vetää se, niin se menee näiden lappujen yli sitten. Että se on vähän makuasia, pistääkö tonne taakse. Joskus se käytännössä ei ole mahdollista, jos siellä on kaluste. Kalustelevyt on tuolla sivulla, niin se on hirveän hankala lähteä maalaamaan sitä, mihin kohti se menee, niin sitten pistää vaan etupuolelle. Näillä veikeillä se rupeaa se kone muuten kestämään sitten paikallaan.